Plats. Verkligen. Ja nyt mulle tulee semmoinen olo, että minä olen kuin suomalaisessa elokuvassa, jossa ei tapahdu mitään, eikä sanota paljon mitään. Aika rauhoittava tunnelma tulee. Joo, se on kiva. Onko tämä miten pitkä katselu? Sä veit mun kysymyksen just nyt. And are they migratory birds? Do they come here at a certain time? You just have to watch. Eikö se tuo tuolta? Tiedätkö mitä? Papalla puutuu jalat tässä. Mä menen tähän. Sitten tulee mieleen kysymys, että jatkammeko me tätä niin kauan kuin minä jaksan tätä kuvaa katsoa? Vai loppuuko multa hermo? Vai loppuuko sulta hermo? No, ehkä tää on nyt tässä. Joo, hei takaa. Mutta kiitos. Moi moi. Oliko se siinä? Okei. Hei, se pysähtyi. Onnittelut. Onnittelut mistä? Mä ajattelin sitäkin, että on tää kyllä ADHD-ihmisenä vittu aikamoinen. Mä katoin tällainen nätisti tässä vaan koko ajan. Jotenkin odotus siitä, että tapahtuuko jotain yllättävää ja sitten semmoinen ehkä rauhoittuminen siihen, että ei välttämättä niin kuin tapahdu. Kärsivällisyys. Oletteko te ajatellut sitä sanaa? Kykenee olemaan ja odottamaan ja seuraamaan ja keskittymään. Yes. Aivan. Ei kuulu luonteen piirteisiin. Niin, no joo, se on tietysti elämän myötä kasvanut ja monin tapa, mutta tässä näin niin kuin otti, että no tapahtuisi nyt jotain, kun jonkin aikaa katsonut sitä ihan siis joku parikymmentä sekuntia, että no mitäs sitten. Mä myös mietin jossain kohtaa, että pitääkö mun keskeyttää, että jatkatteko tätä vaan ikuisesti, jos mä en sano mitään. Mutta koska mulla ei ole kiirettä enää mihinkään, niin mä mietin, että katsotaan sitten ikuisesti. Mut ihan tämmöinen rauhallinen kiva pätkä.